Moikka moi taas. Mä olen tässä nyt täällä videossa. Sori kun mä aloitan tämmöisessä paikassa. Mä halusin tehdä yhden achievementin. Se on kun mitä hypätä slime blockilta 30 palikan korkeuteen. Se näkee täällä. Kun mä olen tehnyt tästä suhteellisen. Mä näytän tätä jo toisen kerran, niin se on tässä. Mä olen tehnyt tässä 17%. Se on täällä alhaalla jossain. Harnaa, timantti, blablabla. Ei toi. Liioittelu. Tää liioittelu on oikeastaan, osa näistä on myös tietokoneella, osa ei. Seikkailun aika on. Kappas mä olen tehnyt sen. Tässä pitää mennä, se seikkailuaika on semmonen, että se träkkää sua koko pelin ajan. Jopa tietokoneversiossa, että se träkkää koko pelin ajan. Sitten tässä on näitä sädettäjä, niin aluksi mä arvelin, että se olisi ollut vähän vaikeaa. Mutta sitten mä mietin, että jos sä menisit, rakentaisit tosi korkealle ja sitten menisit. Ja sitten heittäisit paljon. Kappas. Tähän tarvitsee semmosen ääntä nopeammin. Tää on oikees vaikea tulisi olemaan. Yhden kerran aikana. Trampoliin. Poppa 30 palikkaa limapalikan yläpuolelle. Mä olen pistänyt tähän, asettanut tän niin, että tossa, kun te näette tuolla blokkei, odotas. No, mä poistan pilvet tästä. Asetukset, grafiikka, renderoi pilvet pois. No kattokaas nyt täällä. Te näette tuolla, niin tuolla on slime block ihan tuolla alaspäin. Niin mun pitäisi osua siihen. Ja sit mä olen, yes! Mä pumppasin yli 30 blokkin tähän. Mä laskin, että tää on 30 blokki yläpuolelle. Jei! Ja miten mä nyt hoitelen tätä tornia? Muuten, arvatkaa, mä sain näin paljon puutavaa yhdestä logista. Arvatkais miten? Mä huijasin. No mä en tarkkaan ottaa huijannut niitä sisään. Mä vaan käytin hyväkseni yhtä glitchiä. Ja nyt mulla on tässä tämmönen torni ikuisuuden tässä. Mä saisin sitä ikin pois. Ja no kyllä mä sen saisin pois, mutta mä en jaksa. Jei, mä pompin. Mä voin näyttää teiltä sen glitchin. Mä en sit ite löytänyt tätä glitchiä, mä näin sen yhdessä videossa. Niin katsokaa, siihen tarvitaan yksi logi, mikä toimii millä tahansa logilla. Mut se saattaa mennä. Se yksinkertaisesti toimii tällä tavalla. Se painat, se samaan aikaan avaat sen, sulla pitää olla autograffi päällä. Sä samaan aikaan avaat sen ja sit lyö ja sitten droppaat sen. Painat samaan aikaan tähän tapaan. Kato. No mulla on vieläkin tää. Ja sit kun sä teet sitä tarpeeksi monta kertaa, niin sit sä loput paljon puuta. Ja sit vähän väliin se ei välttämättä toimi. Niin tällä tavalla mä sain 4 stackia puuta. 4 tai 5. Sä saatat vähän väliin saattaa käydä. Kato, sä tiedät sen, että se ei oo, sulle ei oo sitä. Kun normaalisti avaat, niin sä näet se. Mutta sit kun sä droppaat se, niin sun käsi on tyhjä, kato. Mut sun pitää painaa niitä. Ja sit sun tarvitsee tehdä se mahdollisimman nopeasti. Että et sä vaan sit nosta sitä palikkaa ylös. Niin et jos sä et oo varma, että sä oot dropannut se, niin sä voit vaan kurkata sun kätees. Mut sä näet sen sun kädessä vaan silloin. Mä sain just yhden stackin puuta. Yhdestä tammipuusta. Ja mä en edes käyttänyt sitä kyseistä tammipuuta. Että siinä on sulle huijaus kuin mikä. Siinä on sulle huijaus, jos ei jotain. Mä menen nukkumaan, mä tykkään tässä. Mä tiedän jo tarpeeksi sängystä.
Nyt ei tässä. Juu. Juu, mä en tiedä. Kappasade jo loppus, jei. Mulla on muuten ihan vaan, koska mä haluan, että judgaatte tästä, niin mä tein toisen maailman, jossa on sama CD kuin tässä, ja se on Creatives. Mä sillä tavalla etin tää maailmassa juttuja. Joten älkää, se ei oo mun syy, mä vaan halusin tehdä sen. Koska se on sitten vaan helpompaa yksinkertaisesti. Ja tossa on swamppi. Toi on swamppi. Kun taas sit täällä on village tässä suunnassa. There's village. Mä en muista koordinaatteja, mutta mä ajattelin, että mä voisin mennä sinne. Mutta huomaatteko, että tää on kaiken hieka? Se ei oo oikeastaan mushroom biome. Se on... Tää on rantaa tai jotain. Jonka takia tänne spawnaa. Mut koska mä en jaksa vetää sitä pois, niin mä vaan jätän siihen. Mä tiedän jo tarpeeksi niistä. Juu. Mä menisin villageen ja mä sit löysin sieltä, kun mä olin Creatives, niin mä löysin sieltä zombie villagerin. Se oli luultavasti. Ja sit mä löytänyt sieltä paljon villagereita. Ja muuten, jos te haluatte kans kuulla yhden toisen glitchin, sitäkään ei oo mulla, että mä näin senkin yhdestä videosta. Jos mä muistaisin sen linkin, jos mä muistaisin sen tyypin, niin mä saattaisin ehkä pistää hänen nimen toho alas. Tuohon descriptioniin, jos mä muistaisin sen linkin. Nyt tulee. Ilmeisesti se ei toimi, että puu kirveksellä sä saat vaan pala. Sä tarvitsee 2 iskua käyhille. Koska se on näillä kirveksillä, että se menee helpommin. En muista vai ei käännä. Mä olen ihan väärässä suunnassa. Mun ei pitäisi mennä tänne, kun mun pitäisi mennä toiseen suuntaan tässä haarassa. Mun pitäisi mennä tähän. Mutta tässä on tää haara. Mun pitäisi mennä tähän suuntaan. Sitten täällä on village lähellä. Mä en ollut aluksi, kun mä menin siihen toiseen mä en ollut ihan aluksi ja varma, että onko se sama. Mut mä tiesin, että se ei ollut updateannut tää peli vielä. Koska nyt on Title Update 49, eli TU 49 ulko, eli Title Update. Näin IPX toikat sanonsa. TU. Hyvin helppo lyhenne. Niin, juu. Se villagen pitäisi näkyä kohta. Meni kuolla. Noin. Nyt on. 8 minuuttia vielä, noin 7 minuuttia. Mä rekordaan muuten tässä aivan järjettömän video ja nyt saattaa tulla sit useampi peräisin, että saattaa tulla koko viikko näitä Minecraft-videoja. Mä olen ihan väärässä Islandilla. Se on tossa Islandilla. Niin, juu. Mä en siinä toisessa maailmassa käsin, niin siitä mä vaan katsoin, että missä on mitäkin hyvää juttua. En mä sitä muuten. En mä sitä muuhun käytä. Mä en todellakaan ottanut tarpeeksi ruokaa tällä matkalla. Ja todellakaan, ja olisi pitänyt ottaa sänkyt kans mukaan. Okei, Mappi sanoi, että nää ei yhdisty tässä, mutta ilmeisesti ei. Muuten, näettekö kun screeni on näin? Tämä screeni on näin musta siis, koska mä asettan mun gamman puoleen 25%. Se vaan musta näyttää hieman paremmalta. Tässä on laava.
Villagen pitäisi olla jossain tässä suunnassa. Jossain tässä suunnassa. Täällä. Tuolla on joku valokone. Vaikka Villageissa jossain. Ei lisää syreeni juttui. Niin. Missä? Mikä nyt mut siinä kestää? Olis pitänyt ottaa mun sänky mukaan. Siinä näkis paljon paremmin. Wow, juu. Kiva. Alle liian sokia. Äänes vaihdetaan johonkin toiseen. Missä ihmeessä se Village on? Mä tiedän, että se on täällä jossain. Mä tiedän, että se on täällä jossain. Kun mä vaan tiedän, että se on täällä. Jossain. Mä melkein kuolin. Mennään mun saareen. Mä äkki mun saarelle nuku. Mun kannattais varmaan aina kun mä menen matkaan, niin mun kannattais ehkä yrittää craftata kello. Kala. Mä yrittää vasta tulla. Että mä sitten pystyn käsittämään hevosia ja sama achievementti. Tosin mä pystyisin tekemään saman tutorialin maailmassa. Ihan sama. Mä muuten löysin yhdessä kohtaa todella pitkään mushroomin. Todella pitkän sienen tästä kyseiseltä seediltä. Ja jälleen muistaakseni se oli tällä kyseiseltä seediltä. Juu. No. Saaks mä käydä? Mulla eiks tässä? Ei. Ja sitten otetaan ne takas näin jyväs ja istutetaan nää takas. Vai? Mä tippus. Ja mä luulen kuitenkin, että tos ehkä, kun mä lasken, mä pystyn rekordamaan noin ainoastaan vaan 10-12 minuutin video ja sit 1-13 minuutin. Ja mä mietin, että jos mä voisin pistää ehkä 13 minuutin, sitten mä pistäisin kaikki 15 minuuttia ja sitten se loppu olisi 6 minuuttia. Ja mä teen niin, koska mä en ehdi kuulla teidän mielipidettä, eli mä suoraan vaan peesaan. Mutta haluatteko, että mulla on tää autocrafti päällä vai että mä olen että mä olen classic craftilla? No nyt mä voin mennä sinne, kun näkee. No voi. Mä tuhosin tän koko puolet tosta sillasta. Mä rakensin tohon silloin, kun mä pistin tähän mun Akeissa farmialueen. Mä pystyisin siitä tekemään puuhiiltä. Juu. No, multa alkaa pian loppu rekordaamisaika. Tai no ei oikeastaan. Mulla vaan alkaa loppuu se video. Kuin pitkään mä voin videon tehdä. Mulla loppuu se. Alkaa loppua. Mä olen ihan väärässä suunnassa. Juu. Mä lopetan tän tästä pian. Juu. Moikka!